Hionta on pinnan käsittelyn yksi päävaihe. Hiomiseen käytetään hiomapaperia, jonka karkeus ilmoitetaan P-lukuarvolla. Mitä pienempi luku, sitä karkeampi hiontajälki on. Tällä sahalaidalla kuvataan puun pintaa, jota ei ole hiottu. Hionta aloitetaan karkeammalla paperilla ja edetään järjestelmällisesti karkeus kerrallaan hienompaan suuntaan, jolloin pinnasta tulee sileä. Vaikka hiomapaperi on kuluvaa tavaraa, niin aina ei tarvitse ottaa uutta. Voi löytyä vanhoista vähän käytetyistä papereista sopiva. Mutta mikäli ei löydy sopiva, niin sitten otetaan rullasta uusi paperi. Tee sopiva hiontatuki ja kääri paperi sen ympärille. Hio kappale yhdensuuntaisilla liikkeillä. Hiontasuunnasta kannattaa olla erityisen tarkka levyjä hiottaessa. Älä hio puun syyn suuntaan nähden poikittain, se näkyy valmissa tuotteessa ikävinä naarmuina. Naarmuja voi aiheuttaa myös pöydällä oleva roina. Heikolle hionnalle jätetyt liimatahrat ja kynänjäljet näkyvät ikävästi valmissa pinnassa. Hio kappaleesta myös reunat ja päädyt. Kun hiomapaperi kuluu, niin vaihda sen asentoa hiomatuessa. Hio kappaleet molemmista suunnista. Etene järjestelmällisesti jokainen sivu ja reuna vuorollaan. Vaihda hienompaan paperiin, kun koko kappale on ympäri asti hiottu. Pyöreät muodot ja reunat voi hioa käsin ilman kovaa hiontatukea. Hiontapöly poistetaan kostealla rätillä. Rätti ei saa olla märkä. Se kastellaan hana alla ja väännetään rutikuivaksi. Kostealla rätillä pyyhitään pöly pois kappaleen kaikilta pinnoilta. Ja rätistä käännetään välillä puhdas puoli esille. Lopuksi huuhtelet rätin huolellisesti ja laitat sen kuivumaan, koska sitä voi käyttää useamman kerran uudelleen. Pöydille ei jätetä hiomapapereita lojumaan, vaan ne laitetaan karkeuksiensa mukaan noihin laatikoihin. Ja rikkinäiset ja kuluneet paperit laitetaan sitten suoraan roskikseen.